toisessa ottelussaan. Avauserä sujui tasaisissa merkeissä ja Suomella oli yksi eräpallokin, mutta kisojen isäntämaa voitti luvun 28-26. Taistelu oli perin tasaista kakkoserässäkin, sen Bulgaria kuittasi numeroin 27-25. Kolmannessa erässä Suomi lähti karkuteille heti alkupuolella ja piti pelin hallussaan erä loppuun saakka. Numerot 25-15 ja tilanne kaventui 1-2. Viimeinen erä oli kuitenkin kotijoukkueen selkeä dominointia luvuin 25-16, joten koko ottelu Bulgarialle 3-1. Seuraava peli odottaa Suomea jo tänään myöhään iltapäivällä ja vastaan tulee lohkon suuri voittajasuosikki Slovenia.